Ränkätty. Ei sit. Hyvä yri kuitenkin. Hyvä yri oli. Nyt mä en enää selosta. Mä en enää ikinä sen. No niin, nyt me tarvitaan aloittaa. Eli Rottatuille, Majamon pamputtajat, A-lohko. A-lohko kärkijoukkue Rottatuille tällä hetkellä RS:ssä. Siellä plus 16 tullut draftin jälkeen. Ja Maja sijoituksella 6 kokonaisuudessaan kaikista joukkueista. Majavan pamputtajat sijoitus 14, A-lohko 4, plus 17 tullut RSI heille. Eli molemmat joukkueet ovat löytäneet yhteisen sävelle erittäin nopeasti. Kyllä, tai sitten siellä on ollut niin heikkoja pelaajia, että heitä on ollut helppo kantaa muutama MMR ylöspäin. Että. Niinhän sitä luulisi, että helppoja, heikkoja pelaajia on helppo kantaa, mutta ei se aina niin mene. No. Rottatuille, kapteeni Maakka. Katsopa, Majavan pamput kokonaan. Onko se kokonaan sensuroitu? Aivan kokonaan sensuroitu. Eli Rottatuille kohtaa. Joo, Rottatuille tosiaan Maakka kapteeni, laidolla Jouko ja itse Rotta. Majavan pamputtajissa kapteeni Miksen Dip. Kavereinaan Haukka ja Bobby. Bobby tuolla aikaisemmin chatin puolella aktiivisena ollut tässä streamin aikana, niin saataneen nyt sitten hetkeksi hiljaiseksi sieltä. Ehkä, no ehkä se on ainakin suotavaa, että niin keskittyisi enemmän tuohon. Mä otan täältä mun veikkausmetodologian käyttöön, mistä mä löydän näin. Puolta löytyy Rottatuille ja se oli Majavan pamputtajat siihen vastaan. Mä tutkailen vähän täältä. Miltä se näyttää? Näyttäisi siltä, että Rottatuille vie 2-1. No joo. Äijä menee taas RS:iin mukaan. Kyllä mä sitten lähden siitä, että Rottatuille voittaa 3-0 ja turnauksen pääjyrsiä on Rotta eikä Maja. Niin kuin tuolla Interse kommentoi, että katsotaan, kun on 3XP:n ylivoimaisia jyrsiä tämän ottelun myötä. Oho, nyt mä tein jotain. Se on. Täällä ei näy enää yhtään tiimiä nyt täällä SP:ssä. Nyt näkyy. Peruitko turnauksen? Joo, turnaus on peruttu. Ei vain edes. Nyt näkyy taas. Joo, mutta täytyy sen verran sanoa, että olisihan se vähän hassu, jos mä itse veikkaisin, että R siitä vastaan, koska... Niin, no se on kyllä. Kuitenkin se ehkä, että olisi tietynlainen epäluottamuslausen niin kuin järjestelmä vastaan. Että... Joo, se on itseään kohtaan epäluottamuslausen, niin se on aina vähän lähtökohtana huono. Joo, oho, nyt on tullut aika monta viestiä. Mitä fanipostia on tullut heti? No tossa siis laittoi mulle jostain pelaajakorttia, mutta mä en oikein tiedä, mistä se puhuu, mutta otan selvää myöhemmin. Joo, eikö täällä on vaan ollut... Sieltä tulee Rottatuiden joukkueesta. Benis, Maakka ja Rotta kaikki. Sieltä tuli muuten itse asiassa nyt sitten crossien voittaja chattiin. Captain Wurmmeister subscribed with Twitch Prime. They've subscribed for 14 months. Meidän itse asiassa vastaperustetun 3XPM ry:n hallitseva puheenjohtaja, kapteeni Wurmmeister. Aha, Wurppiko pääsee kentälle heti tässä? Hän oli tuolla chatin puolella, subas. Aa. Mä en kuunnellut, kun mulla toimii näköjään vaan 2-3 kerrallaan, niin käytin käsiäni ja silmieni ja korvat ei toiminut. Oh, okay. Sitten ei se sitten, näitä suun käyttäminen, niin... Se on kyllä liikaa. Sen jälkeen sieltä astelee askiin vielä Assmaster, eli siis käsittääkseni Bobis, ja Miksen Dip ja Haukka. No, onko täällä pikkuhiljaa? Oliko se niin, että Jouko ja Benis on sama kaveri, taisi olla? Joo, niin se taisi olla. Wurmmeister kommentoi chatissa, että porolla on vain 3 aistia, ja mikä on ehkä vielä huolestuttavampaa, niin 2 niistä aisteista on suu. Kädet! Toinen on kädet! Toisaalta en voi nyt voi sanoa olevani mikään suuri porojen lajituntija, niin tämä on ihan täysin niin mahdollista. Joo, ja ei voi kauhealla vaatia, jos on lusikalla annettu. Ei kyllä kannata. Siinä ei tule vaan pettymyksiä.
Joo, se on tota, ehkä ihan hyvä, että ei tuo kentällä kolme naistin kanssa. Ottelu on aikataulun mukaisesti valmis alkamaan ja joukkueetkin servulla ovat, niin tuosta kun pomppaavat askiin, niin peli on. Onko näin? Eiku jaa, onhan se näin kyllä. Kyllä se näin on. Sieltä saadaan kentälle, eli Benisrotta Maakka ja Assmaster Mixen Div ja Haukka. Itse asiassa toi Benisrotta Maakka, niin tota, sillähän on kuvana se Pikachu, millä on tämmönen penis nenä. Niin, aivan Benisrotta Maakka. Eli ei kovin kaukana. Ei missään nimessä. Saa nähdä nyt sitten, minkä näköistä peliä tällä kertaa nähdään. Kaikki neljä joukkoja, jotka tähän mennessä kentällä olleet, niin omalla pelitavallaan olivat kaikki joukkojen pelaamisessa varsin hyvillä kantimilla. Ja nyt on muuten Mixen Divillä melkoinen driplailu, ei onnistu. Mutta tota, aika erilaisia matseja nämä kaksi oli. Mutta ei ole yhtään semmoista rehellisesti niinku huonoa joukkuetta, niin ei ole vielä kentällä nähty. Ja linnutkaan ei tänään pelaa, niin saa nähdä mitä käy. Niin. Mihin saakka sitä kerätään sitä huonoa ottelua odottamaan? Niin. Mä en oikein tiedä, että me ollaan jostain näiden matsien aikana saatu paljumittariin taas täytettä, vaikka se onkin jo täynnä. Mutta tota, mä en oikein varma, että ottaako se noista subauksista vai mistä se niinku on. Mä en ainakaan... En ole spotannut, kukaan olisi lahjoittanut mitään ja pahoittelut, jos ei olla vaan huomattu. Olkoon paljumme ylitse vuotamainen. Kyllä. Ainakin sen jälkeen, kun sinne mennään. No se on sen jälkeen tyhjä, kun sieltä noustaan. Imeytyy se vesi. Vähän niinku bottikori ja poro. Mitä? Nyt kun meikäläinen nousee bottikorissa, se on tyhjä vai? Jep. Sitä ei ole olemassa silloin. Se on mahdollista. Ui, siitä oli. Nyt Bobilla ei ole aivan veto, mutta siellä oltiin välissä. Miksu pistää vielä syöttöä, mutta se menee korkeana yli. Maakka toisessa laidassa. Maakka ajelee Haukan ja vie pallon päät. Toiseen päätyy asti. Siellä on kuitenkin Assmaster. Valmiina ottaa rotaan siitä, pistää loukkuun. Sen jälkeen Haukka taustalta pistää palloa maalle. Siellä on Benis nyt itselleen. Saa kuitenkin blokin aikaiseksi. Miksu vie pallon laitaan. Lähtee ilmassa palloa kuljettelemaan, vähän loppu boosti kesken, kuitenkin vaarallinen pallo sitä maakata omalle maalille, mutta se selvitetään. Sen jälkeen Haukka uudelleen backboardin, lähtee vielä itse jatkamaan, pistää toisen backboardin pallon siitä. Laukojat ovat kuitenkin nyt kaukana ja vähissä, sieltä Assmaster hyvän näköinen tilanne, mutta siellä kolmas lenkki Benis ottaa pallon kiinni. Assmaster Lauko ja Benis torjuu, siinä on kyllä siinä on analogia, eikö anatomiat menee jotenkin väärinpäin. Kyllä. Ai, Benis laukeaa väärään suuntaan siinä. Sen jälkeen Miksu lähtee lentelemään. Maakka pitää pallo siinä maalin edustalla. Rotta liitelee sieltä kohti maalia kuin Kelan tiskiä, mutta ei palloa tavoita. Sen jälkeen Miksu toiseen suuntaan, siellä kuitenkin Benis välissä. Sen jälkeen Benis seinällä, Benis katossa ja ilmassa. Ei saa kuitenkaan palloa maaliin. Maakka pallo kulmaan, pistää backpassi siitä, missä on Rotta. Sieltä Rotta saapuu helpon pallon perässä, mutta ei sitä voita. Miksu pistää pallon kulmaan, lähtee itse perään, Rotta siellä seinällä. Miksu hyvä syöttö siitä maaliin, nyt Benis pysäyttää pallon siihen maalin edustalle, mutta Maakka lähtee sieltä väkevästi esiin. Sen jälkeen heittelee Assmasterin pois, ottaa pallon seinällä. Hyvä pinchipallo sieltä Benikseltä, pallo tulee väkisin nyt sinne maalille asti, mutta ei maaliin. Siellä Majavan pamputtajat kamppailevat nyt omassa puolustuspäädyssään, kuitenkin siitä Rottatuille joutuu lähtemään alakertaa pallon perään. Siellä on nyt kaikki kolme vähän pallon takana, kukaan ei oikein tiedä, kuka ottaa pallon. Ihun on hyvä vetopaikka vielä Assmasterilla, mutta ei onnistu. 0-0 vielä näyttää, 2 minuuttia erää jäljellä. Joo, mä odotan tässä semmoista hyvää. Täällä on tullut niin hyvää taustatietoa chatin puolelta, eli ilmeisesti Wagnerin liigan ansiosta tiedetään, että Benis ja Poppis, eli Assmaster, on Kajaanin tämmöisiä kasvattaja molemmat, ja siis Interseen ymmärtääkseen ainakin ryyppykavereita. Mä en tiedä, miten se tarkoittaa, jos on ainakin ryyppy. Että selvinpäin ei ole kyllä yhtään kaveri, mutta... Niin, tai että onko suhde syvempi kuin pelkkä kaljapullon pinta. Kyllä, mutta sitä ei tiedetä, mutta siis kuitenkin tässä on jonkunnäköinen tuttavien kohtaaminen ainakin kyseessä. Voidaan tätä asetelmaa myös seurata. Nyt semmoista kädenvääntöä siellä nyt sitten käydään. Vielä ei ole tänään jouduttu ottelussa avausmaalia näin pitkälle odottamaan, ja nyt on tosiaan minuutti ensimmäistä erää enää jäljellä ja 0-0 edelleen taulussa. Avausmaali tässä erässä tulee olemaan aika kultaakin kalliimpi. Siinä Rotta hyvä blokki. Sekin Miksu taustalta. Tässä on pelattu sitten taas tällaista aika pitkää tennistä aina välillä, eli edellisessä veto-paikka Haukalla. Edellisessä ottelussa, jossa oli koko ajan kauhean rähinä jommassa kummassa päädyssä, niin tässä on nyt taas haettu vähän asetelmia enemmän. Maakka, hyvä veto siitä. Missä on Haukka?
Kotka kuittaa ja Haukka on laskeutunut. Siitä lähtee kulmaan tylysti. Miksu alimpana pelaajana kahta vastaan joutuu siinä pelaamaan ja tyhjään maaliin siirtää Maakka pallon. Kyllä, ja Wurpmeister itse asiassa tuolta paikkasi, että Zumolta taisi tulla $2, eli kiitokset Zumolle lahjoituksesta. Tuo $2 menee varmaan johonkin hyvän tarkoituksen aikanaan. Kun... Joo, ei meillä muita tarkoituksia ole. Ui, mikä ei. Veto Maakalta tolppa! Takaa tolppaan vetää Maakka siitä seinältä. Lähellä oli 2-0 maali. Nyt on sitten jo hieman kiire Majaman pamputtajilla tämä peli tasoihin tuoda. Siinä sitä tarjotaan, mutta ei maistu. Ei maistu nyt Miksulle maalipaikka siinä. Maakka poppaa palloa siihen keskiviivan tuntumaan. Haukka taustalta hyvä roikkupallo sinne päätyy. Siellä Rotta nyt vähän jousessa. Penis ei saa palloa pompautettua. Äsmaster pistää pallo backboardiin. Sen jälkeen Miksu pallo vielä siitä korkeuksiin. Nyt tarvittaisiin vetäjää paikalle, mutta Maakka sieltä pistää pitkää purkua. Ja Haukka ajelee Miksua, jonka jälkeen saadaanko ei saada palloa lattia. Äsmaster lähtee vielä uuteen nousuun. Sieltä Haukka seinä vieressä kikkailee ja lopulta tilanne kuivuu kokoon. Rotta Tuille. 1-0. Kyllä. Ottaa omansa talteen kuin lailla. Rotan lailla. Backseat driver Rotta siellä joukkueessa ylivoimaisesti heikompana pelaajana. Toisella puolella Assmaster sitten taas ei oikein vielä suorittanut. Kyllä, mutta kuitenkin kaksi laukausta ottanut Assmaster. Mä en jostain... No niin, nyt sain painettua ready. Chatissa kommentoidaan, että tässä pelissä Benis oli top ja Assmaster bottom. Loogista. Kyllä. En ole asiantuntija, mutta... Siinä meni muuten meikäläisen veikkaus. Enkös veikannut Rotille 3-0? Kyllä, näin taisi olla. Ei, kun Rotathan se voitti. Aivan. Niin. Meistä mä rupesin miettiä, että miten se meni se 3-0 siinä vielä. Joo. Ja uisi, nyt sieltä tulee Benis heti. Heti tulee sieltä terhakkaasti ensin tähän erään alkuun. Pallo itse sinne kulmaan ja siitä liikkuvat jahtava taakse ja laukaus vasempaan yläkulmaan. Kyllä. Siitä kahden puolustaja editse. Ei mennyt kauaa tässä erässä avausmaalin syntymiseen. Nyt on Maakalla kyllä vaikea näköinen lento. Ei ole Miksullakaan näköjään sen helpompi arottaa. Taustalta löysää laukaus. Assmaster ennättää tähän väliin. Palloa lähtee laidan kautta Assmaster nostamaan, hänet otetaan tylysti siellä kulmassa pois, sen jälkeen Maakka taustalta jatkamaan, Miksu kuitenkin hyvin blokkaa tämän, nyt siellä on vähän rotatet sikaisi sinisessä joukkueessa, Rotta kuitenkin taustalta tulee jättää suoraan Assmasterille, tyhjä maali odottaa, mutta tämä veto ei sinne mene, entä jatko, no ei mene sekään eikä mene kolmaskaan ja tilanne purkautui, nyt on koko Majavan pamputtajien joukkue todella ylhäällä, Rotat sieltä tulevat päälle, mutta eivät saa maalia aikaiseksi. Assmaster purkaa pallon toiseen laitaan, Maakka yrittää syöttää, ei onnistu. Benis vetää Assmasterilta jalat alta. Oi. Nyt siellä on vaaran paikka. Ai, Rotta, minkä teit? Painoi pallon ylärimaa, Maakka loistavalla pyöräytyksellä. Maakalla oli siinä ensin vetolähdössä täysillä tolppaan, viime hetken Barrero pelastaa ja pistää siitä komealla sijoituksella vasempaa yläpönttöä tuosta. Kyllä, Benisrottamme Maakka. Itse asiassa on vaihtanut tuon kuvakkeen. Siellä on nykyään joku tuollainen Pepe-meemi korvannut tämän Benisrota. Joo, nyt me saatiin näköjään ensimmäinen tämmöinen joukkuekohtainen tai pelaajakohtainen mantra myöskin chattiin. Siellä on, kebab has been eaten, kela manis has been received, beer has been opened, Rotta is ready for myllyin. Kyllä. Oi, se lähti aikamoiseen vauhtiin näköjään tuolla saman tien. Enää ei tarvita kuin Dens putter upper belt. Toki voi olla, että kelarahat riitä Densiin ja kaljaa molempiin. Ei, sinne varmaan laitetaan jotain korviketta sinne upper belttiin sitten. Joo, se on itse uunissa kuivatettu on tupakka. Kyllä, kukko huulee. Penikseltä tarjota. Siinä on Miksulla maali lähellä, mutta ei saada vielä murrettua Rottien kuparista. Ja nyt on vaaran paikat, Penis kuitenkin lokkaa pallon vain kulmaa, sen jälkeen Miksu jatkotilanteeseen uudelleen tulee siihen Rotalle veto, vaikka Rotta nostaa siitä. Nostaa siitä puolustuslinja yli. Nyt on Rotta kyllä irti. Mitkään myrkyt tai loukut eivät häntä nyt tässä ottelussa pidättele ja sieltä tullaan. 3-0 Rotta Tuille. Ja Rotta is ready for myllying, mitä se chattikin ties. Kyllä, Rotta oli erittäin valmis. Tuleeko sieltä jo neljättä? No ei tule, Assmaster ehtii tähän, mutta jättää pallo sinne omalle maalle. Miksu kuitenkin purkaa ja nyt siellä on koko Rottatuiden joukko aika ylhäällä. Miksulla kuitenkin vähän loppuu ja vauhti kesken. CG Haukka, Assmaster kaikki siihen nyt tulevat, mutta nyt on kiire. Vuorotellen otetaan aika iso riskiä täällä tällä hetkellä. Jep, toisaalta 3-0 tilanteessa on vähän... No juu, siellä saakin ottaa
tappiolla oleva joukko ja ehdottomasti ottaa riskin. Tämmönen esimerkiksi lurahtaa tuolta sitten. Nyt sieltä tuli Kelan täti, pisti luukun kiinni. Miksu tulee laidasta ja siitä Rotan nenän edestä pistää tuet sinne jäädytetylle tilille ja 3-1. Onks tää joku Nenmasters bottifarmi? Elkoras kommentoi, että oh. Mikä tää Nenmasters siis on? Missä on jonkun chapterin tätä elämää tässä jossain kohtaa? Se on Oltsu isojen poikien liiga. Missä on pelkästään joensuolaisia tulevaisuuden lupauksia, pelailee keskenään ja lentelevät noin 70% palloista ohi ja sen jälkeen joku heistä aina kruunata voittajaksi. Okei, no niin. Kuulostaa siltä, ettei mun ehkä pitänytkään tietää. Joo, ei se ehkä ihan niitä suurimpia eSports-liigoja vielä Suomessa ole, mutta hetkonen, mitä siellä tapahtuu Maakan toimesta? Oi. Nyt lentää vettä korvista kyllä Super Soakerin lailla. Sieltä ensin molemmista. Molemmista korvista ja mahdollisesti vielä jonkun turistiripuli saaneena jostain muualtakin, mutta siinä lurittelee nyt kyllä majavapaputtajien puolustuksen aivan kebab-kioskille. Mahdollisesti juuri se kioski, mistä Rotta on käynyt omansa hakemassa. Kyllä, kebab has been eaten. Kyllä, ei löytynyt heille sieltä enää. Tietenkin Maakka vähän vaan, ui mikä jatko Rotalta siitä, mutta ei onnistu. S-Master pistää pallon laitaa Maakka uudelleen, lentelee vähän hallitsemattoman näköisesti, mutta syötön siitä aikaiseksi saa. S-Master torjuu, sen jälkeen Miksu pallo on kova sinne kulmaan. Nyt tulee S-Masterille siihen vetopaikalle, vetää tolppaa, Miksu pistä siitä ja Miksu sama tolpa kautta jälleen. Se oli vaan, siitä saatiin maalivahti jouseen siitä, kun pistettiin ensin tolppaa. Se on kyllä totta. Maakka on siinä käytetty. Jep, siinä tuli Miksulla vähän kiire kyllä ehtiä jatkamaan tuosta tuo pallo maaliin, mutta sai käännettyä ja sinne se menee 4-2. Täytyy todeta, että upea profiilikuva Miksen tipillä. En tiedä, onko oma kuva vai mikä kuva, aika asenteellinen. On kyllä tommonen aika mielenkoiset aurinkolasit siellä. Rotta kattoräänistä pallo, tuleeko itselle? Ei ohi, vaan meinasin jatkaa siitä vielä uskomattomalla yksilösuorituksella pallon maaliin, mutta ei aivan onnistu. Sen jälkeen siellä on vähän majavonpamputtajien puolustus nyt sekaisin. Benis pomppii siinä keskivivassa. Benis on ollut vähän näkymättömissä nyt viimeisen muutaman minuutin ajan, ei ole paljon. Ei ole paljon päätään nostanut. Hetkonen, Miksu, minkä teit? Kapteenin elkein hattu temppu. Aivan toiseen eräs. Näytti jo pahalta 3-0 tilanteessa, mutta sitten jo alkoi löysäilemaan nyt tää rottatuille joukkoja ja on päästänyt pelin mukaan tää majavan pamputtajien. Tai siis piip joukkojen. Taisi noin Rotan myllyvalmiudet alkaa pikkusen nyt sitten. Onko siellä niin, sitten no vehnä, siis kebabit on syöty. Ja Kelan rahat käytetty. Vehnä jauhettuna siellä myllyssä valmiina, niin ei enää irtoa. S-Master sieltä tuo uskomattomalla yksilösuorituksella tasoihin, pokkaa siitä. Sen jälkeen Benit pomppu ja sen jälkeen S-Master pompottelee sieltä palloa. Vurpe pistetään chattiin, että Benis on lepotilassa. Joo, siellä on nyt tarvittaisi jonkinnäköinen herätä sinne. En sitten tiedä mitä se Benikseltä vaatii, että pääsisi niin sanotusti uuteen nousuun, mutta jotain se nyt tarvitsisi. Sen jälkeen katsotaan nyt sitten minuutti erä jäljellä ja 4-4 on yhtäkkiä tilanne. Kyllä taas pyöritään tuolla rottatuilen päädyssä paljolti. Kyllä, nyt sieltä S-Masterita on jälleen hyvä pallo siinä keskellä. Nyt siellä on koko rottien joukkue vähän jousessa siellä maalilla. Siellä pikkusen nyt kasetti hajoilee heillä tällä hetkellä, kun yhtäkkiä kaveri on tullut 3 maalin tappioasemasta tasoihin. Katsotaan nyt, miten saavatko kerättyä itsensä tästä vielä. Siellä meni S-Masterilla kyllä etulamput vaihtoon tuon hypyn jälkeen. Se oikein Miksu ei pääse. S-Master poppaa palloa kulman kautta eteenpäin. Miksu vie siitä hyvin vielä pallon. Nyt on kiire Rotilla toiseen päätyyn. Benis pistää palloa siihen oman maalin edustalle. Vie sen kuitenkin maalin ylitse. Siellä oli laukojakin lähellä. Sekä S-Master toiselta puolta kulmasta pallo siihen keskelle. Pääseekö itse jatkamaan? Pääsee, mutta Maakka torjuu. Se oikein Miksu ei saa palloa maalia kohden millään. 15 sekuntia varsinaista peliaikaa jäljellä. Benis pistää laukausta. Siitä kuitenkin haukka väliin. Sekä Maakka pistää palloa backboardiin. S-Master Maakka! Tolppa kolahta! Ja Benis ei saa siitä käännettyä palloa maaliin. Viimeinen laukaus. Rotta! Itse päärotta! Odottaa siihen asti, että kellosta saadaan sekunnit pois ja sen jälkeen is ready for myllyin. Painaa siitä 103. Pallo oikea etupönttöön ja sinne ei S-Masteri veny väliin. Ei, siinä ei kyllä. Ei saanut sitten enää majavat pamputettua sitä palloa pois.
Ei, uskomaton finishing move sieltä Rotalta. Maalein 5-4, toinen erä Rottatuille leiri. Ja meidän molempia arvaukset elää yhä. Kyllä, ollaan elossa. Ääsmaster paransi melkoisesti viime erästä, on Miksen dippiä edellä pisteessä, vaikka Miksu painoi hattutempun. Syötti jokaisen Miksun maaleista ja teki vielä yhden itse tuo loppuun. Joo, ja teki aika paljon röitä kentällä. Kyllä oli. Röihaalarit jalassa siellä, mutta ei auttanut. Sieltä tuli Rotta ja puri niihin reiä. Kyllä, tuolla Interse kertoo, että Rotta on päivän jyrsiä. Ja sanotaan, että jos pitäisi aina päättää päivän jyrsiä, niin mulla loppuisi kyllä jyrsiä tai nopea kesken. Tunnen ehkä kymmenkunta jyrsiä ja siinä se onkin. Siinäkin on aika monta jo. No juu, minnekin on varmaan jotain jäniksiä alalla ja hamstereita kaikki. Että... Siiseli ja murmeli ja mitä näitä nyt on. Nyt lähtee Ass-Master hakemaan uskomaton ceiling shottia, eikä mene paljoa ohi pallosta. Sen jälkeen Miksu laukauspaikka, mutta siellä on Benis ja Rotta välissä, ei onnistu. Se on paha tilanne se. Sen jälkeen Maakka hyvä heitto sinne maalille. Benis käy hakemassa maalivahdin pois, mutta sen jälkeen pallo jää siellä kimpoilemaan. Rotta on olla jyrsiä paikallaan tässäkin tilanteessa, mutta veto menee ohi. Sen jälkeen Ass-Master on hyvä pitkä purku, sinne lähtee Ass-Master Miksu molemmat perään. Ass-Masterin syöttö epäonnistuu, mies päätyy sinne backboardiin itse. Miksu, hyvä syöttö ja siellä Roppa! Ja Ass-Master teki kyllä Rotan työtä itsekin siellä, pisteli kavereita nippuun tuossa maali edelle. Kyllä, ja siellä sitten ilmeisesti tämmönen Rotta-pallo tuohon Maakan eteen suoraan. Hännät kietoutuu siellä yhteen ja Haukka pääsee painamaan siitä aivan tyhjiin, 1-0 Majavon pamputtajille. Kyllä nyt on elossa vahvasti tämä mun veikkaus. Vaikka tässä vielä onkin aika pitkä aika pelaamatti, mutta... Se on kyllä totta. Nyt tulee! Tylykuitti! Tylykuitti Rottatuille joukkueelta. Maakka siitä syöttää ja sen jälkeen hakee vielä maalivahdin ilmasta pois ja... Sakset kiinni Rotan ja Beniksen toimesta ja pallomaan. Onks tää mun kuvitelma vaan, onks tää Rottatuille joukko jotenkin tällai teemotettu tommoseksi ydinjätteen väriseksi? Ydinjätteen? Maakkaa lukuna, että autot on tommosii... No Rotta on aika tommonen huomiovärinen, kyllä tuolla kentällä paistaa aika kaukaa ja taitaa tuolla Benikselläkin hiukan jotain vihreätä siellä autossa olla. Ties vaikka siellä olisi sitten jonkinnäköinen teema, jota Maakka ei vaan noudata. Kun on lähellä sitä, Miksu pistää vielä itse. Nyt siellä menee vähän jotenkin Rottien puolustus jouseen tätä Miksu ensimmäistä pitkää palloa backboardiin. Rotta ei onnistu siihen osumaan, Maakkakaan ei saa sitä kunnon kosketusta ja Miksu painaa 7-5 ylärivon kautta pallon häkki. Sad Pandalla siinä pieni sykäys tuntuu lahkeessa, kun joku ylärivon kautta pallon maaliinkin joskus saa. Ilmeisesti kentällä on nyt 3 pelaajaa, jotka kohtaa myös 20-30. Jossain vaahteraliigan matissa, mutta en tiedä millä kokoonpanoilla sitten ne tosta oikein saa selvää. No, elikkä heillä on lämmittelypeli tässä nyt sitten houkalla lähellä maali. Ja Miksu toista laitaa painaa. Nyt siellä tullaan kahta kaistaa kovaa Rottien maalille. Haukka pitää vielä toisen laidankin kiinni, mutta Benis lopulta lähtee palloa kuljettelemaan. Sieltä kuitenkin Ass-Master taustalta poppaa palloa maalia kohden, mutta se torjutaan. Sen jälkeen Haukka taas toiselta puolelta. Nyt on kova mankeli siellä Rottien päädyssä. Pallo vaihtaa puolta jatkuvasti ja boosti on varmasti Rotilla vähissä tällä hetkellä. Haukka kuitenkin viime hetkellä menee ohi pallosta. Siinä oli kriittinen paikka ja Benis purki hetkeksi tilanteen. Nyt on kuitenkin tuotu pallo jo uudelleen sinne Rottien päätyy. Siitä Maakalta hyvä blokki. Sen jälkeen Haukka pistää palloa sinne kulmaan, lähtee itse vimmatusti perään. Ei ohita kuitenkaan Rottaa siellä kulmassa. Miksu pallo sinne kattoon. Maalin edustalle hyvin tulee, mutta Ass-Master ohi pallosta ja Benis purkaa pomppi itse perään. Vähän reilu puolet erää jäljellä ja 2-1 johto Majavan pamputtajilla. Nyt on Maakala jälleen vähän vettä korvassa siellä, mutta ei onnistu. Pallo saadaan kuitenkin häneltä puolittain pois. Sen jälkeen Ass-Master jatkaa pallon yli puoleen kenttään. Benis pomputtaa palloa siinä puolessa kentässä, ei pääse sitä oikein mihinkään. Aukka, hyvä pallo, backcourt, missä on jatkaja, Miksu, missä olet? Miksu, ei näy. Siinä itse asiassa Ass-Master double committasi siihen keskialueen palloon ja Miksu oli muutenkin mennyt puolustuspäähän. No, se selittää kieltämättä. Hetkinen! Nyt siellä kyllä joku tulvaportti aukesi vahingossa ja et väestyy, sieltä menee Miksu ja Ass-Master molemmat ohi pallosta ja Benikselle jää aivan tyhjä urku siihen ja 2-2 aivan ilmaiseksi. 2-2 on peli. Kova on vääntö.
Joo. Katsotaan, mihin tämä vielä päätyy tämä peli. Tässä on kuitenkin jotenkin ehkä hiukan enemmän panoksia tai jotenkin ainakin koempi vähän tempo kuin noissa aikaisemmissa erissä. Joo, tämä nyt on jotenkin lähtenyt hiukan kasvamaan tämä intensiteetti tässä. Nyt siellä on pakko saada maali jo aikaisemmin. Kolme kosketusta ennen kuin sieltä tulee yksikään edes pallon alle. No 3-0 vastaan tilanne tuon Masterin hyvän popin jälkeen. Sen jälkeen Miksu vielä pallotolppa ja onneksi on Haukka siellä lähellä auttamassa. Ja pallo maaliin saadaan. Siinä alkoi jo hiukan hikikarpaloita varmaan Miksun otsalle kasvamaan siinä kohtaa, kun huomasi, että oma veto meni vielä tolppaan. Niin sieltä tulee vaan Majavan paputtajat 3-2, kun 1.5 minuuttia erää on jäljellä. Kuvaa pinchi siitä Haukalta. Backboardi, Assmaster, loistava pudotus siihen maalille, mutta siellä ei nyt, omat eivät tätä oikein odottaneet. Maakka, hyvä pallo toiseen lait päätyy, siellä sitä punnerretaan. Ei saa kuitenkaan Maakka tolpasta palloa läpi, sen jälkeen Benis tuo palloa siihen maalille. Assmaster on jousessa ja Rotta jälleen saapuu. Kun sitä vähiten odottaa, niin sieltä alkaa pieni vikinä kuulumaan keskiviivalta ja Rotta irtoaa ja pistää siitä väkisin Assmasterin läpi pallon ja tuo pelin tasoihin. Chatti osaa kertoa, että kebabbi on jälleen syöty. Kyllä, sitä on syöty sen edestä, että nyt tilanne on taas tasa ja 1:15. Nämä on niin kuin loppuun saakka jännittäviä nyt nämä erät. Joo, on kaikki mennyt tasaisesti vai oliko se yksi semmoinen ylijuoksu kuitenkin siellä välissä? 3-0 on joku erä tänään päättynyt, mutta en kyllä enää muista, että mikä. Siinäkin taisi olla silloin vedot tasa, olisiko ollut 3 kuninkaan pelissä. Joo. Hetkinen, mielenkiintoisia pelejä. Jep, Miksulta hyvä poppi siihen, Rotta saa viime hetkellä venytettyä jonkun viiksikarvan väliin. Miksu lähtee toisesta kulmasta tulemaan takaisinpäin, ei onnistu Penis blokkaa. Sekä Assmaster syöttöä keskelle, Rotan ohi, mutta Maakkaa ei yllätä. Maakalle jää pallo sille, Maakka hyvin feikkaa Haukan pois, sen jälkeen kuitenkin vähän menettää. No ei menetäkään, tuo vielä pallo siihen keskelle ja Haukka vie siitä omalta pallon. Ei sitä onneksi enää Maakalle pelattu, sen jälkeen Penis ajalla pois tilanteesta ja Haukka purii! Siellä teki kyllä herran työtä nyt. Kuka siellä Assmaster? Tuosta Rotta pois, sen jälkeen Penis pois. Kyllä kylläkin kusi tilante jo ennen sitä. Ja sen jälkeen Haukka käy siellä aivan ilmaiseksi pallon maali laittamassa. Siellä oli kyllä nyt Assmasterkin ready for myllying. Kyllä. Niin, tämä on muuten Rotan debiuttiottelu tosiaan. Mies on tässä tehnyt itselleen nimeä jo. Penis Lost Connection. Ahaa. Spitaali iski. Valitettavasti vielä tappiolla olevasta joukkueesta, niin ei voida eräkään aloittaa alusta. Joskaan, mutta vähän ikävää, että tällainen kommervenki heille nyt tähän aivan loppuun vielä kävi. Olisi ollut kiva nähdä ihan jännitystä viime hetkellä asti. Penis pääsee sieltä vähän katsomaan, kun pallo osui lattiaan. Ja niin siinä vaan käy, että 2-1 lopulta vie. Kyllä, mä oon palannut nyt veikkausten mitalikantaan. Kyllä. Veniksellä statsitkin nollaantuu sopivasti tuonne. Noin. Tämä ei nyt ihan rehellinen 0+0 ole. Joo, se on vähän harmi, että meillä ei nyt välttämättä ole tietty, jos tästä pistetään replayn talteen, niin saadaan sieltä ainakin sitten varmuudella myös statsitkin. Jep. Sehän sanoi Haukka, että sai maali sen takia, että oliko siinä edellisessä tilanteessa sitten joku Penis oli siellä omalla maalillaan paikallaan, kun pallo tuli aivan häni ylitse, niin oliko silloin sitten jo DC alla? Tulipas. Se on mahdollista, mutta tavallaan se on vaan nyt unlucky. Tietysti. Joo, niin on, mutta joukkueen kannalta erittäin karmaisevaan kohtaan. Kyllä. Katsotaan tuota sitten. Maakkakin kommentoi, että ei voi mitään, että turha pelata uudestaan, ja sääntöjen valossahan sitä ei myöskään voitaisi pelata enää uudestaan, eli what's done is done. Rotta tuille. Maakka joukkueessa nyt kärki miinana 3 maalia, 2 syöttöä, 6 torjuntaa, 4 laukausta. 4 laukauksella vaan noin 3 maalia, eli on tällä hetkellä varmaan yksi turnauksen parhaita laukausprosentteja, ellei jopa paras. Maaleja molemmat joukkueet viimeistelevät tismalleen yhtä monta. Laukaukset menevät 17 Rotta tuille ja 22 Majavan pamputtajille. Niin, vastakkaan Beniksellä on ollut yhtään maalia nyt tuossa äsken ennen kuin DC. En osaa kyllä sanoa. No joo, mutta Rottaa pyydetään haastatteluun chatissa, onko meillä siihen aikaa? Otettaisiko täältä? No, vähän limitillä ehkä. No joo. Mennään ilman haastattelua, voidaan sitten joskus myöhemmin ottaa pelaajakuva Rotasta, jos sitä vielä toivotaan. Mutta Rotta-striimi. Jep, se
pelaajahaastatteluja sitten erikseen. Totta noin, onko pätkäseekös kuppa meidän striimi sitten taas? Joo, mä voin vaihtaa.